Moi! Tässä on Lakupötkö. Tää on mun eka vidi. Mä teen sen Geometry Dash Worldista. Oon pelannut jo yhden kerran, testasin, että onko tää liian vaikea mulle. Tää näyttää siistiltä paikalta. Kato. Niin, mä oon mun kaverin kanssa. Mä aloitan klassia. Ei mä näin huono ollut ennen. On kyllä hyvä peli ainakin tähän mennessä. Täällä on mitään Harry Potter-peliä. Se oli, jos mä oon hiljainen, mä en pysty keskittyä, jos mä hölhötän. Juu, nääkö? Joo, nämä musiikit on musta myös tosi hyviä. Nyt mä vasta ysin, miten toi kohta kuuluu tehdä. Siinä on noin nuotit, mitkä vie oikeaan paikkaan. Ja nyt mä alan muokkaa mun tyyppiä. Tänne. Shoppi. Näetkö mä olin shokissa? No. Näetkö pelottiin niin paljon se luodu? Joo, ei se mitään mitään. Tuus nopeasti tähän. No. Ostaaks mä ton tyypin? Mikä peli toi on? Geometry Dash World. Osta vaan. Ja nyt mä muokkaan. Sanoin se sun. Joo. Tää on nyt suomi. No moi, pikku kioski! Se on mun pehmolelukoira. Ja joo, mä nukun pehmolelulla. Ei edustaa. Ei. Joo, no se on musta ihan jeppu. Ja nyt mennään 4. Lastenpelin. No, tosi täältä. Tähän mennessä tää 4. taso on ainakin aika vaikea. Ai niin joo, tää peli ei oo muuten sitten sponsoroinut minua. Että viikutaan niinku täältä vasempaan päin. Vähän se oli mun matka. Ja sit mä menen niinku silleen, että mä lähden nyt sitten tekee tonne oikealle päin. Taas meni niinku yritän keskittyä. Keske. Tämä ei käytä nyt. Koska tää 15 on lyhyt aika. Miten mä ekal pääsin niin pitkälle, mutta nyt mä pääsen niin huonosti. Mä oon siis pelannut tätä ennenkin ja mä pääsin vitosareenalta. Joskus pääsin vitosareenalta. Ai niin, älkää välittäkö, kun mun toi kaveri puhuu tuolla taustalla. Taustalla, joo. Pelataan molemmat. Meidän ekat videot on pelivideoita. Mä en oo varma. Säkin tällaisia pelivideoita, mutta nyt mä vaan aloitin tän pelin, että kun mä varmaan tosta poistan tän. Sitten ne, ketkä niinku, tykkää näistä mun videoista, niin tehdään, niinku, sanokaa kommenteissa, mitä peliä mä seuraavaksi testaan. Mä voin tehdä tämmöistä Pokemon Go-tomoa ihan hyvä. Ihan. No oot itse asiassa. Tää on vaikea peli.
Tai tässä on. Mutta niin, avaintarina jos olkaa. Mä haittaa, että me tässä alussa näitä rahoja. Noin. Täytyy voittaa 7 ja sitten saa Selkä kuolemaan huonososennoksi. Ja no, nyt mä käyn vielä nopeasti vaihtaa ton mun sinisen värin pinkiksi. Mä aion tänään vielä. Tai sitten. Et mä voin tehdä lisää näitä videoita, kun mä oon nähnyt, että mun veli pelaa. Että mä näen heidän mielestä hyvä. Niin ajattelin, että sen kokeilla, mutta sit mä lopetin tän. Mä tulin ihan turhaan. Tää on sitä aika vaikea taso, joten älkää please dislikettäkö tätä. Mä en oo hyvä peleissä. Mä en oo mikään Lakko, PewDiePie tai Zack tai Mark. Se oli mun kaveri, joka puhui, mutta et mä yritän tähdätä tonne keskitorniin. Koska jos keskitorni tuhoutuu, niin kaikki tuhoutuu. Mut siinä ei oo nyt alussa tai Sick! Skeletonit kuolee niin aikaista, ettei niitä vastaan kannata laittaa. Mä oon siis aika huono oikeastaan tällaisissa peleissä, koska mä en niinku pelaa kaikkia maailman pelejä. Et mä en niinku edes pelannut suurinta osaa mun pelejä. Seuraavan kerran, kun mä tän jälkeen nyt kuolen, niin mä menen pelaa online-leveleitä. Noniin. Nyt mä lähden online-leveleihin. Ehtiikö? Tää Gajentori on näissä alkuajoissa mun mielestä ihan hyvä, mutta ei se sitten kun pääsee näitä 4-5, niin silloin mä en käyttänyt niitä. No kai meidän on sitten pakko päästä tää läpi. No joo, mä raketan, mä en tykkää tästä peistä. Joten Joo, ei mitään. Joo. Miksi tää tuli tällainen? no mä vaihan peliä, mä nyt aion pelata King of Thievesia. Joo, mä saan jonkun uuden, mä oon ihan varma, koska siinä oli yksi epic, joo, mä arvasin, että mä saan epicin, joo. Nyt tulee toi tyyppi. Joo, toi Baby Dragon, mulla on ärvi katsoa. Niin, Baby Dragon on siis ihan hyvä. Mä vaan siis laitan täällä jotain. Ei, kiitos. Onks toi sit sun samaa videota? On. Missäköhän pelin äänet on? No joo. Eiks mä en pysty laittaa noita tekstejä? Laitan tää.
Olisiko tää nyt Jyväskylän tornin alas? Tää on siis mun ensimmäinen video. Mä sanon nyt aika myöhään siitä. Mut ei enää kannata laittaa mitään ehkä. Ei oo kannata. Joo, mä en oo hyvä missään pelissä, joten älkää kiusatko. Enää 2 voittoa, niin mä pääsen jonnekin voi. Heti kun mun on tässä 11 minuuttia pelattu, niin mä lähetän tän YouTubeen. Se on ihan just. Tai no, mä pelaan tän. Nyt tän taas. Ja taidan kerätä just. No nyt on tässä mennyt 11 minuuttia. Niin nyt mä nopeasti vaan. Joo, noin. Joo, mä oon siis aika hiljainen, koska mä en yleensä ole silleen tottunut puhumaan, kun mä pelaan. Koska mä pelaan välillä yksin. Niin en silleen, että mulla olisi kavereita aina silleen, että hei kavereita. Vaikka he ei kyllä kyllästy. No niin. No niin, no. Bye bye.